Mitä vikaa näissä nyt sitten on? No katoppas, nämä puut on oikeastaan käytännössä niin ihan lahoja, mätiä tästä keskeltä. Näitä on vaivannut semmonen juurikääpä-niminen sienitauti. Kansankielellä puhutaan myöskin maan nousemasta ja se on tietyillä alueilla täällä Etelä-Suomessa niin oikein todellinen riesa. I en gran som lider av rotröta kan rötan i kärnveden framskrida med 1 meter per år, från roten upp till 10-12 meters höjd. No mitä haittaa tästä juurikäävästä on? No tästä on semmoinen haitta, että tää sun puupinos tässä takana, niin tää on käytännössä nyt arvoton. Että tää ei oikein kelpaa enää edes polttopuuksi, tää on niin mätää. Semmoisilla alueilla, missä tää juurikääpä vaivaa puustoa, niin näille koneyrittäjille valtio maksaa rahaa siitä, että ne levittää sitä torjunta-ainetta siinä hakkuun yhteydessä. Jos ne hakkuut tapahtuu sulamaan aikaan, eli toukokuun alun ja lokakuun lopun välissä, niin silloin se aine pystytään näihin kantoihin levittämään. Mitä tää vihreä, onko tää jotain myrkkyä tässä? Tää on biologinen torjunta-aine, tää on ureaa, mikä levitetään tähän kantoon, ettei noin sieni-itiöt ei rupea lahottaa kuusta. Okei. Että tauti ei lepi. Mutta ei tässä enää ole mitään kuusta. Niin on, mutta jos katsot niin se pääsee leviämään tänne, laitetaan uusi taimi, niin se tulee se itiö tähän maahan. Okay. Ja se siirtyy niistä sitten uusiin taimiin. Okei. Miten se sitten levitetään tohon? No se leviää sillä tavalla, että se tulee täältä laipasta. Joo. Tulee toi vesi ja se kastelee sen tuossa mennessään. Säiliöt on koneessa, mistä se tulee. Tästä ei ole mitään haittaa luonnolle. Stubbbehandlingen ska utföras så att bekämpningsmedlet inte hamnar i vattendragen.